Annika Nykänen, tänään vahva lopetus ja koko kierros paarissa. Kerro kierroksesta. No aika tylsää. Mä löin väyliä, mä löin griinejä. Sitten jos mä missasin griinin, niin mä löin lähellä ja tein pari sellaista sössöväylää, mutta mä sain aika hyvin paikattua ne pöydeillä. Oli siis tosi hyvää lyömistä ja sitten oikeassa paikassa uppos putit ja yksi bunkkerilyöntikin meni säkkiin. Niin oli hyvä rundi. Aurinko helli, oliko liian kuuma? No ei oikeastaan, tuossa aika hyvin tuuli, että se piti viileänä ja sitten sain ohjeita kotota, että menen varjoon. Ja täällä se onnistuu, täällä on aika paljon puita kuitenkin, niin mä pysyin varjossa, että ei mun mielestä ollut liian kuuma. Millä tavalla nyt lähdet tämän kierroksen jälkeen sitten valmistautumaan huomiseen? Mä menen vähän lyömään tuohon rangeille, sellainen lopputöhöily ja sitten vähän puttaamaan ja sitten kämpille. Ja todennäköisesti Lindholmin Matti sanoo taas, että pitäisi mennä uimaan, että pysyisi kroppa viileänä, niin todennäköisesti yritän, että jos meni uimaan, eilen kävi jo, niin nyt voisi mennä sitten kokeilemaan uudestaan, jos olisi lämpimämpää se vesi. Selvä. Mukavaa polskintaa. Kiitos.